Tänään mä ja mun serkku kokeillaan, kuinka hyvin me tunnetaan toisemme. Noniin. Okei, mikä on mun lempiväri? Liila. No ei. Okei, uudestaan. Vai mun vuoroväli, okei. Mikä on lempijuoma? Fanta. Joo. Mikä on mun lempiruoka? Tortilla. No okei, on se yksi. Joo. Mut se pitää olla se. Oliko? Oli? Joo. Ahuh. Mun lempieläin. Kani. Mikä se on? Koira. Kiva. No. Please. Okei. Mikä puhelin mulla on? iPhone 11. Ei. Noniin. Mikä on lempi paikka, jos se kotiin lasket? Mökki. Joo. Kuinka monta sisarusta mulla on? 3. Eikä oo. 2. Ai niin. Okei. Mikä on mun lempi vuoden aika? Kesä. Joo. Minkä ikinä mä oon? No 13. En oo kuin 14. Onko sulla vielä yksi? Oh. Onko sulla vielä yksi? Ei. Mikä on mun inhokkiruoka? Ovata. Sushi. Ei. Hirmukeitto. Se on hyvää. Ei oo. Moikka!